Hyvää iltaa jokaiselle. Joo, se on se. Yhtä iltapia. Tänne tuli posti sanoa. No, työkalut ja pahkonvararoja. Siirtolaikapihit ja meillä on nämä mittajuttu oli ja no jaa, tälleen. Joo. Jopen siipasporno lopettaa sen ja me ollaan nikkaroimaan keväällä, kesällä, syksyllä. Eli kun takapahalle pääsee lumeista poukkeen, niin sinne vaan nikkaroimaan vaikka mitä. Ja auttaa ja turvasta on vähän varahasta satallessa ja joo, tälleen. Ei tarvitsi kuin akkuprakonin ja kuviosaha ja kolovi, polttokolovi, niin niillä pärjää pitkälle. Mutta minä toivotan kaikille oikein kumpua yötä. Minä tässä tauhoida vähän ja annan nukkumaan sitten. Eikö morjens?